FinSpace kysyy mietteitä Nietzschestä. Hieman laajahko kysymys, mutta ei se mitään. Tai no, mietteitä. No joo, tarkemmin. Siinä se mulla on Nietzsche kysymysmerkki. Mistä nyt lähtisi liikkeelle? No lähdetään vaikka siitä liikkeelle, että se minkä takia Nietzsche on niin oleellinen henkilö filosofiassa ja miksi hänestä puhutaan paljon, on se, että aika monet hänen kirjoituksistaan käsitteli vaikka kristinuskoa tai valtaa tai etiikkaa, kaikkea tämän tyyppistä asiaa, niin liittyy aika paljon siihen, sen mikä oli kaiken, se mikä oli niin kuin, tämmöinen vähän niin kuin, no, mä yritän miettiä hegemoniaa, no sanotaan hegemonia, niin yritti tätä purkaa ja kyseenalaistaa. Ja tämä kyseenalaistus itsessään, tapa kyseenalaistaa asioita, tapa kirjoittaa asioista, on antanut hyvin paljon erilaisille ihmisille, jotka on myöhemmin sitten lukeneet Nietzscheä. Ja Nietzsche, mä oon todella huono vuosiluvuissa, mutta ennen 1900-lukua kirjoitti näitä teoksia. En muista, kirjoittiko 1900-luvun jälkeen tai muuta. Mä muutenkaan tiedän tosi huonosti mitenkään, minä vuonna mistäkin, tai mistä vuodesta lähtien mikäkin on elänyt ja niin edespäin. Ei oikeastaan, se jotenkin ei vaan mene mun aivoihin semmoisen tietoon, että mua niinku kiinnostaisi. Ainoa, mikä tietenkin on itsestään selvää mulle, on se aina tämmöistä, niin kuin, että mitä on tapahtunut ennen ensimmäistä maailmansotaa ja niin edespäin, ja niin kuin tämmöisiä oikeasti vaiheita, eikä vain turhia numeroita. Mut joo. Ja sitten tietenkin Nietzschessä on sitä, että Nietzsche on hyvin väärin ymmärretty filosofi, todella väärin ymmärretty. Mä en tiedä, jostain syystä Nietzschen, ei se nyt oikeastaan ole mysteeri minkä takia, mutta Nietzschen työtä lukee aika paljon semmoiset tietyt kulmikkaat ihmiset. Ja sitten myös se, että ihmiset on aika kujalla mitä, niinku ne asiat, mitä Nietzsche mukamassa oli, mitä ei oikeasti ollut. Eli kun Nietzschellä oli natsisisko, niin Nietzsche yritettiin joka ylipäätänsä valjastaa natsi-ideologiaan, vaikka Nietzsche ei itse voinut sietää natseja. Tästä on hyvän esimerkkinä se, että kun hänen siskonsa meni naimisiin tällaisen tyypin kanssa, niin Nietzsche ei voinut sietää sitä ja kirjoitti siitä, että niin kuin, tämä on ihan vitun perseistä käytännössä. Ja oikeastaan kaikki se sisältö, mitkä voidaan todistettavasti todeta, että Nietzsche on kirjoittanut sen, niin ei oikein tue sitä, että hän olisi ollut natsi. Että ne myöhemmät teokset, mitkä on sidottu siihen, niin ne ei ole hänen kirjoittamiaan. Hänen siskonsa oli jatkunut niiden kirjoittelua. Hän oli kirjoittanut niiden päälle. Plus sitten, että Nietzschellä on semmoisia kirjoja, mitkä on käytännössä julkaistu hänen muistienpanoistaan. Ja yleensä muistienpanoista ei julkaista kirjoja, ellei noissa antiikin Kreikassa syntyneet tyyppejä ei ole mitään muuta jäljellä enää. Ja jostain luontomuistienpanoista on tehty kirjoja, esimerkiksi Aristoteleen tapauksessa. Mutta näin ei yleensä ole tapana tehdä. Mullakin voisi lukea aika paljon erilaisia asioita, mun jossain postit-lapuissa. Porukka on silleen, no, tässä on tää ja tää, no yhdistetään nää yhteen ja sitten vaan silleen, wow. Totta kai niissä on jotain järkeä siis silleen, mutta ne vaan pitää ottaa hyvin vahvasti huomioon. Ja miettiä sitten tosiaan sitä, että mitä Nietzsche on täällä tarkoittanut ja muuta. Mä oon itse lukenut siis Nietzscheltä lähinnä, tai siis pelkästään itse asiassa Ecce Homon. Mä yritin lukea jotain teoksia Nietzscheltä, ja se oli jotenkin semmoinen, että ne ei, Nietzschen ikään kuin tämmöiset pääkirjat ja muut, ne ei oikein iskenut muhun. Mä en yleensäkään tykkää välttämättä lukea filosofeista itse asiassa heiltä itseltään, joka kuulostaa vähän ihmeelliseltä, vaan mä mieluummin luen oikeastaan tämmöisiltä tyypeiltä, jotka on tutkinut näitä filosofeja ja ikään kuin sitten tehneet kirjoja heidän filosofiastaan. Ja Nietzschen tapauksessa mä oon lähinnä kuunnellut 3 luentosarjaa, käsitellen hänen aiheitaan ja yksi just tämmöiseltä tyypiltä, jota pidetään, tai itse asiassa no, hän on kuollut nyt, mutta on pidetty yhtenä tai maailman parhaimpana Nietzsche asiantuntijana. Eli siis Robert S. Solomonia. Ja
hänet mä oon sit oppinut aika paljon näitä asioita. Ja just hän terotti tosi vahvasti tämän pointin siitä, että niinku, miten ei joillankaan pidä paikkansa, että miten itse asiassa sanotaan tämmöisen tota, natsi-ideologian, niinku tämmönen, että hän tota, tukisi natsi-ideologiaa tai allekirjoittaa sitä millään tasolla. Heideggerin suhteen voidaan kyllä sitten olla on vähän eri tarina, siinä ei ole kauheasti vääristelyä. Että tota, siinä oikeasti sitten on ollut kyse siitä. Mutta silleen, että Nietzsche ei ehkä mulle tarjoa siis sellainen tosi selkeitä filosofisia ajatuksia tai muuta. Se on ehkä semmoinen, että Nietzsche on totta kai vielä relevanttia sillä, että hänestä voi puhua ja muuta, mutta mä näen sen enemmänkin semmoisena aaltoliikkeen aiheuttajana, joka on sitten inspiroinut hirveän paljon esimerkiksi Michel Foucaulta ja miettimään tämmöistä tota, just valtaa ylipäätänsä ja sen rakenteita ja sitä, että miten valta ei ole pelkästään sitä, että mä vaan käskytän jotakin, vaan se valta, sitä valtaa on myös rakenteissa. Ja tästä just täydellisen esimerkkinä esimerkiksi tämä tota, panoptikus, jossa tota, sulla on käytännössä yksi, tai se systeemi muistaa jotenkin näin, että niinku keskellä on ihan niinku muutama, niinku todella vähän vartija tai jopa yksi vartija, joka niinku näkee kaiken, mitä kaikkialla tapahtuu, mutta sitä ei nähdä. Eli käytännössä aina kun vankilassa joku vanki tekee jotain, niin se ei koskaan, se voi pitää silleen todennäköisesti, että joo, ei se voi nyt välttämättä 247 mua katsoa, eikä varmasti katsokaan, mutta se ei koskaan tiedä, milloin se katsoo sitä. Niin tästä analyysi siihen, että meillä on meidän omassa kielämässä tätä. Eli meihin on tämmöinen valta, ja meidän yhteiskunnassa se kontrolloi meitä. Mutta niin, kaikki tämän tyyppiset asiat, ja hyvin, tai se on vaikea sanoa, että jos Nietzsche ei ollut olemassa, niin olisiko vaikka Michel Foucault filosofia tai muuta olemassa, tai tämän tyyppistä, tai hirveän iso liuta muita filosofeja. Mutta tota, voidaan ainakin sanoa, että se on ollut hyvin merkittävä kontribuutio näihin asioihin. Ja niitä ehkä myöskin tämmöisiä tota, filosofeja, jotka voi luonnehtia juurikin eksistentialismin suuntaan. Ei semmoinen filosofia, joka olisi hyvin eksaktia tällaista. Tota, mä yritän miettiä, mitä en luonnehtia, tai analyyttistä filosofiaa, joo, niin kuin eksaktia analyyttistä filosofiaa. Että et niitä ei ollut mikään Wittgenstein. Se voi olla osa syy, miksi mä en niin paljon saa Nietzschestä irti. Mut se, mistä mä erityisesti tykkään siis Nietzschestä, on juurikin tämä ikään kuin analyysi vaikka kristinuskosta. Kaikki nämä tämän tyyppiset kirjoitukset. Ja just se, että se on aika lailla myös sitä, että mitä ateistit käyttää ammuksena ikään kuin uskontoja vastaan. Ja just semmoinen vallan läsnäolo myös tässä kristinuskossa. Ja semmoinen, se on vähän vaikea kuvitella, kun meidän ajassa niin paljon, tai on vähän niin kuin itsestään selvää, ja me tiedetään se, että meillä on keskustelua siitä, me käydään läpi vallan rakenteita eri kohdissa. Okei, se tuntuu kyllä itse asiassa vieläkin olevan vähän vaikea keskustelu ihmisillä. Ihmiset ei tunnu ymmärtämään mitään muuta kuin selkeää fyysistä voimaa tai jotain muuta. Mutta meillä on kuitenkin vähän tutumpaa kuin ehkä silloin kaikki tämän tyyppiset analyysit. Et niin se on hyvä myös muistaa ikään kuin siinä ajassa. Totta kai siis siinäkin ajassa oli tämmöisiä analyysejä ja muuta, mutta ei samassa määrin. No, itse asiassa on yllättävän vahva väite, jos pitäisi jollakin tavalla tukea, niin Mutta se ehkä, mitä mä lähtisin tukea sitä, on juurikin tämä, että ei löydy niin paljon ennen Nietzscheä ainakaan semmoisia, että mitä me tunnettaisiin filosofeina, jotka olisivat tätä niin paljon analysoinut. Voi olla, että on analysoinut, mutta ei ole jäänyt kirjoja taakse tai ainakaan ollut tota, hyvin matalalla profiililla. Ottaa myös toki huomioon, että ihan esimerkiksi sosiologia on ollut omana tieteenä ja sosiologia erkaantui jossain vaiheessa filosofiasta ja niin edespäin.
Mutta onko Nietzscheen tärkeintä tutustua tai lukea tarkemmin? No, sanoisin, että lukee vähän Nietzscheen kirjallisuutta, joka tutustuu siihen alkuperäiskirjallisuuteen myös. Mutta jos ei se iske, niin ei sitä tarvitse väkisin lukea. Ja näissä tapauksissa mä suosittelen ihan suoraan siirtymään vaan sit juurikin johonkin tutkijaan, joka tuntee hyvin Nietzscheen työt. Ja tässä on just se, että mä huomaan, että eniten ihmisillä tulee ongelmia, jos niillä tulee ongelmia filosofian kanssa, on just se, että ne on todella noviiseja ja ne lähtee lukemaan alkuperäisteoksia. Loppujen lopuksi ne ei oikeasti ymmärrä niitä ihan kovin hyvin. Ja sitten taas kun on joku tutkija, jolla on filosofian koulutus, niin hänellä on sellainen pohja, mistä hän voi ymmärtää sen viitekehyksen, missä asiat on, ymmärtää jopa se historia, missä se on ja kaikki tämän tyyppiset asiat. Ja sitten sen kautta pystyy tulkitsemaan niitä asioita paljon järkevämmin. Mutta Nietzschehän voi lukea melkein suurin piirtein kaunokirjallisuutena. Itse asiassa voikin lukea tiettyjä kirjoja. Ja itse asiassa tämä Hecke Homokin, minkä mä luin, oli loppupeleissä yllättävän viihdyttävä kirja. Mutta sitten jos siitä oikeasti on silleen, että niinku, et mä haluan nyt ottaa Nietzschestä filosofian irti ja mahdollisimman nopeasti, niin sitten mä suosittelen tosiaan erilaisia kirjoja, mitä Nietzschestä on kirjoitettu. Tai sitten jos vaikka löydät luentosarjan Robert S. Solomonilta tai jotain muuta. YouTubesta löytyy luentosarja, niin kannattaa kuunnella. Niissä on hyvin hyvää tietoa. Ja mä erityisesti tykkään sen takia, koska ne on hyvin paketoitu. Siis joku 45 minuutin luento, niin se opettaja on paketoinut siihen niin kuin kaiken oleellisen ja teemoittanut sen ja käyn läpi hirveän määrän kirjallisuutta. Et kuitenkin siihen saisi käyttää aika paljon aikaa, että ikään kuin tietäisi kaiken Nietzschestä. Mä tykkään itse tehdä just tämmöisiä läpileikkauksia mieluummin. Ja sitten jos on joku tosi kiinnostava filosofi, niin sitten mä tutustun sitä enemmän siihen. Mutta harvemmin näin on ollut. Ja ehkä siinä oli itse asiassa kaikki, mitä mulla nyt tuli tässä itsestä vielä.